Tuossa hetki aikaa oli sellainen niin huojentunut fiilis, että vihdoinkin se lakko alkaa tuntua jossain ja näkymää. kun menin kauppaan tuossa, tuossa maanantaina. Mutta sitten mä tajusin, että ei kun helvetti, siinä on liian monta pyhäpäivää ollut vaan peräkkäin. Näinhän se on aina mennyt, Et se menee vähän vituralla ja se kuska Heti seuraavana aamuna hyllyt oli taas täynnä serlaa, eli tota, ei se johtunutkaan lakosta. Ee, täytyy sanoa, että jotain on yhteiskunnassa tapahtunut, kun tämä ahtaajien ja, ja, muiden liittojen mahti ei enää oikein jalkaudu ruohonjuuritasolle.